Moi kaikille! Ne, joille mun kanava ei ole tuttu, niin tervetuloa. Täällä käsitellään autoaiheisia asioita, autojen viritystä toki, autojen ongelmakohtia, huoltokohteita ja kaikkea sen tyyppistä. Eli tänään me puhutaan autosta, joka on Porsche Taycan ja malli numeroltaan 9J1. Ensimmäisenä voitaisiin miettiä, miksi sen mallinumero on 9J1. Porsche-fanaatikot tykkää aina puhua noilla niin sanotuilla mallinumeroilla. Ja niissä tosiaan se numerohan aika usein alkaa ysillä. Ja kaksi seuraavaa numeroa kertoo, että minkä alustan päälle se on tehty. Ja poikkeuksellisesti Taycanissa se toinen merkki ei olekaan numero, vaan se on kirjain. Eli J1. Ja tämä perustuu siihen, että se alusta on yhteistyössä Volkkarin kanssa tehty. Ja se on jotenkin perua siitä Volkkarin alustasta se. Et siinä on kirjain. Ja täysin sama autohan on Audi e-tron R:ssä, kuin Taycanin kanssa täysin sama auto. Eli jos siitä riisuisi kuoret pois ja sisustan pois, niin niistä ei enää tunnistaisi toisistaan niitä autoja. Taycan tuli markkinoille 2019 ja tämä nykyinen malli on vähän yli elinkaarensa puolessa välissä. Siitä tuli facelift-malli 24, se on edelleen 9J1 ja sitä nyt tietenkin kutsutaan sitten 9J1.2 ja mä oon nähnyt myöskin sellaisen merkin kuin 9J1-2. Mutta virallisesti se on edelleen 9J1. Siinä on tullut muutoksia etuvaloihin, siinä on päivitetty tekniikkaa, akkuteknologiaa. Saattaa olla, että siinä oli sähkömoottoreihin kanssa tullut päivityksiä. Mutta aika lailla samasta autosta on kyse, mutta varmasti paljon alkupään ongelmia on korjattu. Minkälaisia vikoja tässä Taycanissa on ollut? Siellä on ollut erityyppisiä vikoja, aika monet viat on liittynyt sähköihin ja akkuihin. Porsche on ollut aika herkkä vaihtamaan niitä akkuja takuuseen ja se vähän vääristää tilastoa, jos siellä on valitettu, että sen akun kapasiteetti on laskenut heidän mielestään liikaa, Porsche on vaihtanut niitä takuuseen. Se vähän vääristää tosiaan sitä tilastoa, eli se näyttää siltä, että niitä olisi vaihdettu enemmän kuin mitä periaatteessa olisi tarvis. Ja monet muut merkit ei tätä olisi edes tehnyt. Eli se, että se akku degeneroituu, se on ihan normaalia ja sähköautoissa ja se on vaan hyväksyttävä, että näin on. Mutta alle se niiden toleranssia, mikä monilla on niin tyyliin alle 70-70%, niin sellaisesta ei kauheasti ollut kyse, ellei siellä nyt ollut ihan sitten viallisia moduuleita. Muita vikoja, siinä on etuvaloissa ollut vikoja, nekin on valitettavan kalliit, ne on Matrix-valot. Niitä on myös jouduttu vaihtaa kosteuden takia, eli vähän sama kuin aiemminkin, niin ne herkästi vetää huurua sisäänsä. Mitä muuta? No, tosiaan niitä softavikoihan oli alkuun aika paljon, mutta ne nyt on korjautunut ihan otapäivityksillä, että niitä mun käsittääkseni ei enää niin paljon ole. Eli siinä on ollut erinäköisiä, että laitteet tilttaa ja lopettaa toimensa tai tulee jotain vikailmoituksia ja ne lähtee sitten, kun käynnistää auton uudestaan ja sitten taas joskus ilmenee. Ne nyt ei sinänsä ole vaarallisia, koska ne on jo pelkkää softaa. Ne akkuviat nyt ei ole kauheasti vielä maksanut kenellekään mitään yksittäistapauksia lukuun ottamatta, koska akkutaku on kuitenkin se 8 vuotta. Eli ne menee sinänsä takuuseen. Porschen akuistahan on sanottu, että ne maksaa erittäin paljon ja se 70 000 € se akkupaketti, se voi pitää hyvin paikkansa.
Siinä Porschen isommassa akussa, niin on siis 2 eri akkukoolla, niin siinä on 33 moduulia, siinä pienemmässä on vähemmän. Niiden moduulien hinta on tällä hetkellä käytettyinä. Halvimmat, mitä mä oon nähnyt, on ollut 500 € kappale, ja sitten on pyörinyt ehkä yleisesti tuolla 1000 € kappale. Mutta tosiaan, kun niitä on 33, niin vaikka sä korvaat ne käytettyinä, niin se on 16 33 000, mutta eihän niitä kaikkia tietenkään tarvitse sieltä vaihtaa, eli sieltähän vaihdetaan vaan ne vaurioituneet, ja käytetty on silloin ihan optimaalinen, koska silloin se on mahdollisesti hyvin lähellä niiden tavallaan kennojännite on niiden olemassa olevien kanssa niin kuin yhtenäinen. Porschea varmaan tosiaan vaihtaa aina koko akun, että nehän nyt ei lähde purkamaan niitä yksittäisiä moduuleja. Mutta kuten sanottu, niin kyllä nämä tulevaisuudessa niin niitä pystytään korjaamaan ja ylläpitämään huolimatta niistä kalliiden akkujen hinnasta. Ja ei se nyt sinänsä ole mikään kummanen juttu. Toki niitä moduuleja on paljon enemmän kuin näissä hybrideissä, ja siksi sitä hintaa tulee enemmän. Ja hybrideissä tosiaan, niin vaikka siinä nyt vaihtaisi koko akkupaketin käytettyyn, niin käytetyt akkupaketit esimerkiksi Panamera hybridi ja Cayenne hybridiin, niin käytettyjä muutaman 10 000 ajettuja, niin löytyy semmoiseen 3-4 000 euroonkin, että se ei ole niin kuin niissä mikään iso issue. Monesti verrataan esimerkiksi Teslan akkujen hintaa, mutta kun se täytyy huomioida, että Teslahan ei myy uusia akkuja, eli aina verrataan siihen käytettyyn Teslan akun hintaan, että jos se nyt sitten pyörii siellä 10-15 000 se käytetyn akun hinta, niin kyllä se Teslan uusi akku, jos sellaista edes saisi, niin kyllähän se nyt olisi paljon enemmän, että se on väärin vertaa tavallaan siihen. Eli ei se sinänsä se Possun akku sen ihmeellisempi tai kalliimpi ole. Ja sitten vielä yksi Taycanissa, mikä unohtui, mikä on sama kuin kaikissa noissa moderneissa Porsche-malleissa, on se, että niiden nelipyöräsuuntaus on syytä tehdä aika tiheästi. Se on painava auto, se syö renkaita hemmetisti, niin syö myös Panamera. Ja jos se on vähänkään pielessä se pyörien suuntaus, niin ne saattaa kulua jopa vuodessa, niin takarenkaat varsinkin sisäreunoista. Tuossa on vielä erikoista se, että noita ei ihan hirveän moni säädä noita Taycanin kulmia, koska siinä joutuu purkaa puoli keulaa, että se saadaan säädettyä, ja sitten kun siinä on kaikki nämä systeemit, siinä on PDCC, siinä on PASMI, siinä on ilmajousitus, nelipyöräohjaus, niin sen säätö ei ole ihan niin yksinkertainen kuin mitä perusauton säätö. Ja se voi mennä helposti pieleen, vaikka sitä kuvittelee, että se on niin kuin ns. Ok. Ja Porsche, jos sä teet sen Porschella, niin se on vähän vajaa tonnin, taitaa olla sen hinta, sen nelipyöräsuuntauksen hinta. Mutta se maksaa äkkiä itsensä takaisin, koska ne renkaat on sen 2 tonnia setti. Se, mihin me nyt tässä katsotaan, niin liittyy tämä laatikko, eli yksi tyyppivika, mikä näissä on ehkä, mä sanoisin, että jopa yleisin. Ja se on suht kallis. Ja täällä laatikossa meillä on vastikään purettu 21-vuotisesta Taycanista molemmat puhaltimet keulasta. Ja se, miksi ne vaihdettiin uusiin, ne puhaltimet, on sen takia, että Porschen keulassa on molemmilla puolilla tämmöiset puhaltimet, koska siellä on molemmilla puolilla jäähdyttimet tai kennot. Eli voidaan ajatella näin, että oikeanpuoleinen kenno on ilmastointia ja akun jäähdytystä varten sekä akun lämmitystä varten, ja vasen puoli on moottoreiden jäähdytystä, vaihteiston jäähdytystä, inverterin jäähdytystä ja näin varten. Molemmat on siis läppäohjattuja, eli sitä ilmaa pystytään ohjaamaan säätämällä niitä läppiä, tai siis auto säätää niitä läppiä sen mukaan, miten se tarvii sinne ilmaa.
No, sitten sen lisäksi siellä on takana molemmissa puhaltimet, kun esimerkiksi akkua niin kun kuormitetaan riittävästi ja on lämpimät olosuhteet, tai kun sitä esimerkiksi ladataan suurteholaturilla, niin sen pitää jäädyttää vielä sit lisäksi sitä näillä puhaltimilla. Se mikä tässä on, niin kun, voisi sanoa näin, että suunnitteluvirhe ollut, on se, että ne on tuolla keulassa molemmin puolin ja sieltä pääsee kivet hakkaamaan ja likapöly menemään näihin puhaltimiin ihan muutamassa 10 000 kilometrissä. Ja ajan myötä nämä tukkeutuu nämä puhaltimet ja sitten ei enää pyöri, niistä palaa moottorit ja se alkaa ilmenee sitten vikakoodeina, riippuen nyt vähän kumman puolen tuuletin siinä hajoaa. Ja yleisin ehkä on sitten myöskin se, että tuon oikean puolen siinä vaiheessa, kun se jumittaa se puhallin, niin kun sä menet lataamaan, niin se ei otakaan virtaa vastaan, koska ne akut sulaa siellä siinä kohtaa, koska se ei pysty jäähdyttämään. Myöskin ilmastoinnin toimivuudessa esiintyy todennäköisesti häiriöitä. Eli semmosia tapahtuu siellä. Sillä on isot seuraukset näillä puhaltimilla ja niiden toiminnalla. En tiedä sitten, miksi Suomessa aika paljon näitä ilmenee. Meillä on hiekkateitä, sieltä tulee paljon pölyä sinne. Meillä ei ole minkäännäköisiä oikein huoltoja näille. Vaikka sähköautoissa ei tarvitse huoltoja, niin nämä on kyllä sellainen asia, että melkein ennakoivasti aika-ajoin tai muutaman 10 000 välein, niin nämä pitäisi kyllä putsata. Sitten meillä on toki tuo ilmasto on aika, ja kaikki suolaus ynnä muut, niin on aika rajua. Ja kun meillä on kylmät ilmat, niin saattaa olla, että ne puhaltimet välillä on tosi pitkäänkin niin kuin paikoillaan käyttämättä, jolloin ne pääsee jumittuu. Koska näissä on kyllä poforia sen verran näissä puhaltimissa, että kun ne lyödään päälle, niin kyllä sieltä kivet ja männynkävyt kyllä lentää aika komeasti sieltä pois. Mutta sitten kun se peli on menetetty ja sitten ei voi muuta kuin vaihtaa nämä. Niin katsotaan mitä meillä on. Tämä oli semmoinen 21 vuoden taikani ja täällä oli ajettu noin 100 000 kilometriä. Nämä on ihan niin kuin laadukkaat. Mä kerron näiden hinnan myöhemmin. Ja ne näyttää kutakuinkin tällaiselta. Eli hyvin paljon täällä on hiekkaa. Ja nyt kun me kokeillaan tätä, niin tää on täysin jumissa tää. Tää ei liiku niinku mihinkään. Tää on menetetty tapaus. Tää ei ole mikään muovinen kehys, vaan tää on ihan metallinen kehys. Ehkä osittain selittää tämän hintaa. Porsche on tehnyt tähän vuosien varrella ihan reilusti päivityksiä ja pyrkinyt korjaamaan sitä ongelmaa. Tähän liittyy, mitä mulla ei tässä nyt enää ole, koska ne ei nyt ole kauhean oleelliset. Tämä kyseinen propelli on menossa roskiin, mutta tähän liittyy ilman ohjaimet ja tähän liittyy myöskin niin kuin auton alta tulevan ilmanohjain myöskin, koska ne on niitä nimenomaan näitä 3 osaa on päivitetty. Ne on kaikki eri numeroilla ja mä en nyt muista missä variaatiossa mennään tällä hetkellä, mutta se on hyvin erinäköinen AC-moottori niissä uusissa. Ne ohjaimet on muutettu, sieltä on suljettu tiettyjä paikkoja, ettei sitä pääsisi niin paljon sitä ja sitten siinä on taas reikiä tietyissä paikoissa, jolloin saadaan sitä likaa poistumaan siitä. Eli tämä on hyvin tiedossa Porschella tämä ongelma. Ilmeisesti tilanne on parantunut noiden uusien osien myötä, mutta ei täysin poistunut. Mutta varsinkin jos on vanhempia, tässäkin on 21, tässä ei ole riittävän uusia osia vielä, tai ei ollut. Tähän kyseiseen autoonhan nyt tietenkin tuli uudet päivitetyt osat, täysin uudet, ja ongelma tietenkin korjautui sillä. Ja mä nyt vähän katon tässä, että ensimmäisenä mä puhistan tämän ja me avataan toi moottori ja katsotaan vähän, että itse veikkaan, että kun on avaa,
niin siellä on moottorin välissä laakerit on täysin jumissa ja sen takia se ei liiku. Eli tuossa on toisen puolen tuuletin tai puhallin. Toinen puoli on hyvin saman näköinen, ei sama osa. Tämä on tärkeä variaatio C. Muistaisin, että se on G nykyään se uusin, mutta tämä vielä pyörii. Se, että pitääkö tämä kovin tervettä ääntä, niin ei pidä. Eli siinä on se syy, miksi tämä vaihdettiin. Tuossa toisen puolesta oli jo vikakoodi, eli että se on täysin jumissa, ja käsittääkseni tässäkin autossa ilmeni ongelma sillä, että se ei ladannut, koska akut suli. Joo, mä putsaan nämä nyt ensiksi, niin päästään mä en tämmöisiä likaisia osia käsittele, niin päästään sen jälkeen avaamaan ja katsotaan, mitä se on syönyt sisäänsä. Osat on nyt siinä. Ja nyt sinne pesun jälkeen meni hiekkaa aika paljon sinne moottoriin. Toiseenkin moottoriin tämä toimii vielä, mutta ei se nyt ihan järin hyvältä kuulosta. Ja tämä toinen on edelleen ihan täysin jumissa. Ensimmäisenä puran tämän itse moottoriyksikön tästä rungosta irti. Sen jälkeen me nähdään, että mitä siellä sitten on. Sähköpuolellahan täällä molemmat on hyvin yksinkertaisia. Niissä näyttää olevan käytännössä yksi nasta ohjaukseen, jolla se ilmeisesti myös tunnistaa sen toiminnan, ja sitten on plussa ja miinus. Eli siinä mielessä hyvin perinteinen kolmijohtainen puhallin. Tämä 456, no on nyt niin oikeassa järjessä. Tämä on vasen puoli, toi on oikein puoli, toi 455. Ja tämä on nimenomaan se, joka jäähdyttää moottoreita, inverteriä, takavaihteistoa. Ja tästä itse asiassa oli varsinaisesti vikakoodi. Se oli jättänyt lataamatta, mutta se voi olla, että on alkanut olemaan niin kuin päässä tämän puhallusteho ei enää riittänyt tai se ei ole pystynyt käynnistämään. Tästä oli viimeisin vikakoodi. Joku oli nollannut jo ne aiemmat vikakoodit. Eli täällä on myöskin moottorin jäähdytyksessä ollut aika paha issue. Ja siinä puhuttiin bloggakesta, eli se tunnistaa tuosta kolmannesta pinnistä sen, että tämä ei tosiaan pyöri ja tämä ei tosiaan pyöri. Niin nyt lähdetään purkaan. Nyt meillä on nämä itse moottorit purettu näistä kehyksistä. Nämä maksaa noin tonnin kappale. On pelkkä tämä osa ilman noita kehyksiä. Se on mahdollista toki uusia myöskin niin, mutta koska siinä on tullut designimuutoksia, niin jotta tämä ei tapahdu uudestaan, niin en suosittelisi kauheasti vaihtamaan pelkkää moottoria. Että se hintaero alkaa sitten olemaan sen verran pieni siinä, että tämä kaikki ne setteineen, jolloin saa niin sanotun päivitetyn version Taycanin tästä jäähdytysjärjestelmästä. Mutta joo, nämä on hyvin likaisia täältä sisältä, eli jatketaan pikkasen pesua ja kohta palataan. Tämä on täysin jumissa edelleen tämä toinen moottori ja toinen pyörii nyt kohtuullisesti, mutta siinäkin on rahinaa. Eli tän enempäähän tätä ei pysty purkamaan noin niin kuin normaalisti, eli tämä on liimattu kasaan. Mutta mä haluaisin nähdä sen laakerin, joka on tuolla päässä, eli tässähän on tämä staattori, näkee täältäkin, että ja tuolla näkyy, että siellä on käänmitykset. Ja se roottori on tuolla keskellä ja siellä päässä on laakeri. Ja se on ainakin tuossa selkeästi täysin jumissa. Joten nyt me väkivallalla otetaan tää täältä pihalle. Odotetun kaltainen tulos. Se on tosiaan tuommoisen 4 nastalla tuolta, voisiko sanoa näin, että liimattu kasaan. Siellä on näissä kohdissa, ne on niin kuin sulatettu noihin.
Eli ne joutunut tietenkin rikkomaan, mutta siitähän se lähti. Mut joo, jälleen putsaus. Nyt meillä näkyy laakeri. Laakeri näkyy siellä jo. Ja nyt me puretaan jälleen vähän lisää, että saadaan näkyviin toi roottori tuolta ja saadaan tuo laakeri pihalle. Nyt prässätään se pois. Mä putsaan tän ensiksi ja sitten puretaan. Nyt se on puhdistettu. Ja tänään pitäisi siis pyöriä tämän roottorin tässä, joka on tämä alue. Staattori on tuolla. Tuolla on noin kontaktivälineet. Laakeri näyttää itse asiassa ihan hyvältä. Eli se mitä tässä itse asiassa on tapahtunut, niin hiekka ja mahdollisesti ruoste kohta nähdään, niin on jumittanut tämän staattorin tähän roottoriin kiinni. Me avataan täältä liimaukset, niin pääsen tuolta takapuolelta läsäyttää tämän irti. Siirretään toi toinen siihen asti pois. Se on nyt väkisin purettu. Eli se mitä osia tässä on, niin tässä on tää itse elektroniikkaosa. Siitä on toi kansi pois. Täällä on tosiaan tää alempi laakeri. Tää on niinku semi-ok. Yllättävän hyvässä kunnossa nuo laakerit. Niin se ei mitään. Sitten tässä on tää roottori ja staattori, jotka on nyt ihan yhtä puuta. Ja sieltä mä otin ton muovisuojan pois ja toisen pään laakerin. Normaalistihan tää siis pitäisi lähteä, tätä ei tarvitsisi purkaa tuosta elektroniikkaosasta irti. Täällä on nämä johtimet. Mutta kun ei tää lähde millään muuten irti tää roottori ja staattori toisistaan. Nämä on niinku ihan yhtä puuta ja täällä on tosiaan ruostetta ja likaa aika lailla. Ja kyllähän tää ruoste on mennyt tänne väleihinkin. Ja sama on nähtävissä tässä toisessa, että sekin on siinä mielessä menetetty. Mutta nyt meillä on tässä tämmönen suosittelutyökalu, millä me otetaan toi pois vielä toi. Sieltähän se tuli. Ihan suosiolla. Ja nyt kun nähdään missä kunnossa tää on. Tää on aivan ruosteessa. Eli nämä pinnat, roottori ja staattorin pinnat, on ruostunut yhteen. Täällä on hiekkaa tosi paljon ja näistä on tullut yhtä puuta. Tästä nyt voidaan spekuloida sitten, että miten näin pääsee käymään. Tämä on se moottorin jäähdytyspuoli. Onko niin, että ei ole joutunut jäähdyttämään moottoriin? Ilmastointihan käy herkemmin. Ja myöskin ehkä akun jäähdytys. Niin. Onko käynyt niin, että hiekka on, niin kuin tuossa oli noissa lavoissa, hyvin paljon sitä ja siinä kehyksen välissä sitä hiekkaa. Onko se hiekka jumittanut tuon moottorin ensiksi ja sen jälkeen on siinä jonkun tovin muhinut, niin tämä koko moottori on hitsautunut yhteen. Eli tänään pitäisi pyöriä täällä sisällä ihan silleen kivasti, eli tää on ihan täyttä roskaa enää. Sääli sinänsä. 1 000 € osa pelkästään tämä. Voisi kuvitella saavansa jotain vähän parempaa, mutta käsittääkseni näissä ei voi käyttää materiaaleina kuin rautaa näissä moottoreissa. Et mitä hipompia ruostumattomia näissä ei voi käyttää, koska tämä perustuu siihen magneettisuuteen. Tämä nyt on vaan tämä tulevaisuus. Muutenhan tämä olisi ihan toimiva vielä, ei tässä. Elektroniikkapuoli on tosiaan ihan täysin, sinne ei päässyt minkäännäköistä kosteutta. Tämähän on tiivistalli liimattu. Ja tuolla ne kontaktorit tuolla, jotka tulee sitten tonne. Niin. Ei siinä. Todetaan, että hiekka, vesi, suola, ruoasta.
se on tuhannut. Eli tää oli tällainen keissi tää. Ja miten täältä olisi sit voinut välttyä, että näin ei kävis? No, yksi vaihtoehto on, että ei aja talvella autolla. Säilyttää sitä vaan tallissa eikä aja hiekkateillä. Mutta se ei ole oikein realistista, varsinkaan tällaiselle autolle, joka on tarkoitettu päivittäiseen ajoon. 911 mallit on sit asia erikseen. Jos täällä olisi huoltoja ja huollossa puhdistettaisiin nämä puhaltimet, niin se auttaisi asiaan kyllä. Toinen on sitten, että noita pitäisi pyörittää. Voi olla, että tämä Suomen kylmä ilmasto tekee sen, että no ei pyöri ehkä ihan niin usein kuin mitä valmistaja on ajatellut. Eli on se sitten huollossa tai muuten, niin ne pakotettaisiin käyttöön noin jäähdyttimet. Ja lataaminen suurteholaturilla niin auttaisi ton toisen puolen tuulettimeen, koska se pyörittäisi sitä silloin, se joutuu käytännössä aina silloin käyttää sitä, niin se pitäisi ton puolen ehkä kunnossa. Tämän puoleen vaatisi kovaa ajoa. Ja autot tykkää, että niillä laitetaan kovaa, niin tässäkin tapauksessa siitä olisi vaan hyötyä, että niitä kuormitetaan. No mitä tämä sitten maksaa, jos nämä joudutaan vaihtamaan? Porschella puhutaan noin 8 000 euron vaihdosta, josta puolet tai reilu puolet on osien hintaa. Ja nämä kyllä kannattaa vaihtaa kaikkinensa, koska sitä redesignia on tuossa tehty, niin tämä rakenne ei ole kestävä. Tämän voi vaihtaa myös muissa kuin merkkikorjaamossa. Eli muun muassa me ollaan tehty niitä Eku Helsingissä ja Futures verkkokaupasta. Nämä tulee löytymään nämä osat vaihdettuina. Brändin uudistaminen on tapahtumassa, eli nämä tullaan jatkossa tekemään sellaisen yhtiön alaisuudessa kuin Drive Emotion. Siinä on vielä brändäys kesken, joten tuossa logo, mutta muuta ei ole vielä olemassa netissä. Tuossa on kuva vaihdetusta osasta. Siinä näkee, että siinä on se redesign näkyy siinä aika hyvin. Eli se moottori on suljetumpi, se ei ole noin avoin kuin mitä tuo nykyinen. Sekä sitten nuo ilmaohjaimet, niin ne on uudistunut ja se on se, mitä tässä tällä hetkellä käytetään. Kotioloissakin tämä on teoriassa mahdollista vaihtaa, mutta siinä joutuu purkaa aika paljon keulaa ja sen lisäksi siinä joudutaan kalibroimaan uudestaan nuo ajovalot, sivututkat ja 360-kamera. Ja ne vaatii sitten piviksen siihen hommaan. Huolimatta näistä ongelmista, niin mä väitän, että Taycan on edelleenkin markkinoiden paras sähköauto. Sen latausteho on äärettömän hyvä ja sen lisäksi sen ajettavuus on ihan eri maailmasta kuin muissa autoissa. Varusteet, kaikki tällainen. Ainoa haittapuoli on sen hinta. Mutta sehän nyt on selvää, että se on kalliimpi auto kuin keskimäärin muut autot. Mutta käytettyinä niiden hinnat on järkeviä ja saavutettavissa, mutta huomioi nämä tietyt asiat, että jättää vähän pelivaraa myöskin mahdollisille korjauksille, niin silloin paketti on kasassa. Ja mikäli autoilu kiinnostaa muutenkin kuin kehon kuljettamiseen ja tavaroiden kuljettamiseen, niin tilatkaa kanava. Se auttaa mua eteenpäin. Ei muuta kuin menkää ostaa Porsche ja palataan seuraavalla videolla. Moro!